Ladies and gentlemen, the story you're about to see is true. The names have been changed to protect the innocent. Lämmin kiitos Klasulle ja Metalliliitolle. Täällä on Miettinen ja Räkäriaudio järjestys numeroltaan 493. Viime viikkoina on kuunneltu Räkäriaudiossa Wonderminds pop-yhtyettä. Kuunnellaan yksi biisi lisää. Tämäkin tulee ainakin Japanissa julkaistulta Cellophane EP:ltä, joka pitää sisällään 4 biisiä. Ja viimeistään tämä biisi osoittaa, että Wondermindsillä on pop-sensibilityn lisäksi myös huumorin tajua. Biisi on nimeltään Hylätty olutmainos numero 2, eli Rejected Beer Ad Number 2. Tap the
Wondermintsia sekä June and the Exit Woundsia pyydettiin kovasti soittamaan lisää. Nyt niitä on soitettu lisää. Tuo jälkimmäinen oli June and the Exit Wounds. Heidän LP:nsä on nimeltään A Little More Haven Hamilton Please. Ja biisi, jonka kuulitte, oli Field Day. Ja otetaan sen verran takaisin erheellistä tietoa, että tämä Todd Fletcher, joka on enemmän tai vähemmän June and the Exit Wounds, ei soittanut Rose Hipsissä pianoa, vaan Rose Hipsin jatkossa, eli Kevin Juniorin seuraavassa bändissä Chamber Stringsissa pianoa. Sen lisäksi Todd Fletcher on tehnyt pari singleä oman Twiki-bändinsä kanssa. Siirrymme eteenpäin, kuuntelemme edelleen tuollaista pakarak-poppia, soft-poppia, mitä lienee. Bike Ridein ekaa levyä. Siitä pidettiin aika paljon räkärodeossa ja toinen levy on nimeltään 37 Secrets I Only Told America. Ja se on ajoittain itse asiassa miellyttävän särmikäskin levy, mutta sillä on myös huomattavan paljon tämmöisiä soft-pop-biisejä. Yksi näistä tuon osaston helmistä, ehdottomista helmistä, on nimeltään Jennifer ja Bike Ride esiintyy nyt.
Siinä oli uutta ja nimenomaan uutta Velvet Crushia. Se Velvet Crushin edellinen levyhän oli itse asiassa vuosia sitten äänitetty, mutta levyyhtiön teknisistä syistä sen julkaisu viivästyi vuosikausia. Velvet Crushin uusi levy Free Expression nimeltään, ja bändi on tällä hetkellä aktiivisesti duo. Paul Chastain ja Rick Mensk, tai Menk, kuinka tuolla sukunimistä lausutaankaan, ovat nämä biisintekijäsoittajat. Ja nämä kaksi tyyppiähän on jatkuvasti vierailleet Matthew Sweetin levyillä ja kiertuebändissä, ja Matthew Sweet maksaa potut pottuina ja on tällä uudella Velvet Crush-levyllä mukana soittajana, tuottajana ja jopa biisintekijänä. Esimerkiksi tuo äsken kuultu Worst Enemy on näiden Menkin, Chastainin ja Matthew Sweetin yhteistä tuotantoa. Englantilaisen powerpop-osaston yksi tunnetumpia bändejä on Bronco Bullfrog. Bronco Bullfrog, jolta ehkä tuon nimen takia odotin jonkunnäköistä country-sävyistä poppia, mutta mitäs vielä. LP:nsä, joka kulkee vain bändin omalla nimellä, on tuollaista hyvinkin perinteistä, ajoittaa jopa Mercy Beat-henkistä powerpoppia. Kuuntelemme Bronco Bullfrogin ohjelmistosta ensimmäisenä kappaleen, joka on nimeltään History. I don't wanna see you again. Don't wanna let you be my friend. 'Cause after all this is the end for us. I said everything I can say. Rehearsed it over like a play. It's getting harder day by day for us. Ooh, I can't get through to you, and you can't get through to me. It's plain to see we are history. History. We are history. We can't go on living a lie, pretending we don't have to try. I know it hurts to see me cry for us. Ooh, nothing I can say will help to show the way. You can't tell me we're not history. History. We're not history. Frank Black on a record audio, having the time of his life. Everybody here wanna see my head. Everybody here wanna see me dead. Watch the world with X-rays on. I'm fucking them down, let them kick the doors. While I'm going to the radio letter. God damn it, I hate you better. I'll get fucked when I put that down. I'll get fucked when I put that wire. Everybody here's goddamn dumb. Everybody here's gonna break come. Get the piece of shit to the radio letter. Hope you die soon. Snapping out who's that down with the boot ass. Who's still in the mouth. No one's calling your short down loaded fuck. God damn it, I'll hate you better!
soi Speed Dealer ja Speed Dealerin uudella kakkoslevyllä Here Comes Death on toki pitempiä ja vähän hitaampia ja raskaampiakin biisejä, mutta jostakin syystä nuo lyhyet pläjäykset ovat ensimmäisenä löytäneet tiensä räkärodeoon. Tämä Speed Dealer-biisi oli nimeltään Death. Ja otetaanpas muuten takaisin, ei se mikään Death ollut, vaan Hate You Better oli tuo Speed Dealer-biisi nimeltään. Psycho Bunch, ruotsalainen yhtye, ensimmäinen koko pitkänsä nimeltään We Are Just As Welcome As Holy Water in Satan's Drink. Ja Psycho Bunch ruokkia Ruotsista yllättäen. Seuraava biisi on nimeltään Oletteko te valmiita? Tässä on siis isoja kirjaimia ja aina pistekirjaimen jälkeen V-A-J-A-V-A-V-I-S-D. We're still around. There's a bullseye on our wall.
Hellride Norjan maasta ja Hellridein Troublemaker LP:ltä, vai onko tämä oikeastaan mini-LP, biisi nimeltään The Devil's Own. Kuinka monta Hellridein soittajaa soitti vielä 3 vuotta sitten metallia? Tämä itse asiassa ei ollut tietokilpailukysymys, se ei voi olla, koska itse en tiedä vastausta. Ajattelinpa ääneen. Itse asiassa Hellride, samaten kuin Psycho Punch, edellinen bändi, kuulostaa ihan hyviltä, mutta jotenkin näitä divaribändiä kuunnellessa tulee aina välillä vähän sellaisia ilkeitä ajatuksia mieleen. Yksi, mikä kieltämättä alkaa pikkuhiljaa hermostuttaa, on tämä saatanan mukanaolo näissä biiseissä ja orkestereiden grafiikassa ja kaikissa tässä ulosannissa ja ulkonäöllisissä jutuissa. Ei mistään muusta kuin sen takia vaan, että se on niin kulunut fraasi ja klisee. The Devil's Own kappas vain oli tuo Hellridein biisi nimeltään. Troublemaker siis sen lähde. Ja seuraavaksi otetaan näiden nöösipoikien päälle vähän miehekkäämpää soittoa Unida. Ja Unidan uusi LP Coping with the Urban Coyote. Ja jos Unidan levy olisi tullut kouraani pari viikkoa aikaisemmin, niin pirun lähellä, että ei olisi yltänyt vuoden 1999 Top 10 LP-listalle. Ja sille vihoviimeiselle ei tänään julkistettavalle Räkärodeo-listalle se saattaa vielä näissä vuoden 1999 jälkimainingeissa päästäkin. Black Woman löytyy täältä Coping with the Urban Coyote-levyltä, mutta otetaan Unidalta tällä kertaa tuollainen lyhyt iskevä biisi, joka on nimeltään Dwarf It. Razzi Radio, Räkärodeo. Hello, I'm Iggy Pop, and you're listening to Räkärodeo. 1, 2, 3, 4. Still
Haatturokkia, jos joku, Black Halosista. Suorat viivat Johnny Thundersiin, Dogs D'Amouriin ja miksei myös Hanoi Rocksiin. Tuo Black Halosin biisi, jonka juuri silteen kuulitte, oli Bombs Not Food. Ja muistatte, että Black Halos, käsittääkseni Kanadasta Seattleen kotiutunut orkesteri, on myös Sub-Bopin yhtyeitä, vaikka varsinainen julkaisijalevymerkki onkin Die Young Stay Pretty, niin Sub-Popin alamerkki tuo lienee. Sub-Pop Amerikassa yrittää kovasti pinnistellä ja yksi sen uuden pinnistelyn helmistä on totta kai Hellacoptersin sainaaminen, mutta Hellacoptersinkin yli tällä viikolla menee toinen uusi ja nimenomaan amerikkalainen Sub-Pop-sainaus, nimittäin Go, tai oikeastaan The Go-niminen orkesteri. Tämä on myös niitä meikäläisen Top 10-listalle jälki-ilmoittautuneita albumeita. Levy on nimeltään What You Doin' ja tekijänä siis The Go. The Gosta innostui niin paljon, että tein debyyttilevystään What You Doin' viikon levyn. Kuuntelemme ensimmäisenä Go-biisinä Meet Me at the Moviesin, joka myös avaa What You Doin' levyn, ja vaikka elkaan levyn paras biisi, on myös semmoinen hyvä mood-setter, eli tästä kun lähtee kuuntelua suorittamaan, aloittamaan, niin tietää aika hyvin, mitä tuleman pitää. Okay, you're rolling. Hello,
Viikon levy on siis The Go-yhtye Mitäs puuhaat, What You Doing, ja sitten kuulitte ensimmäisenä kappaleen nimeltään Meet Me at the Movies. Vaikka The Go ja koko LP tietenkin kuulostaa aika lailla omalta itseltään, siitä huolimatta Gota kuunnellessaan törmää jatkuvasti tuttuihin vaikutteisiin, vivahteisiin, suoranaisiin lainauksiinkin. Orkesteri on myös hyvin historiatietoinen. Aivan väen väkisin on omassa biossaan halunnut tulla verratuksi, tai sanotaan myöntää saaneensa vaikutteita sellaisilta 60-lukuisilta bändeiltä kuin Mothers, Fugs, Rolling Stones ja Deviants, joka oli siis Pink Fairiesin esiaste. Totta kai tuota levyä kuunnellessa tulee muitakin bändejä, ja oikeastaan enemmän muita mieleen. New York Dolls taas kerran. Joskus bändi pistää sellaista pahaa buukia ihan jossain status quo, Janet Heat hengessä, ja tuoreimmillaan tai sanotaan moderneimmillaan jopa vähän tuollaista Jesus Mary Chain soundia pyrähtää mukaan. Doors tulee joskus mieleen ja kaiken näköistä muuta. Yksi totta kai avaintekijä Go'ssa on se, että tyypit osaa tehdä biisiä. Tuo äskeinen ääninäyte oli se Moodsetter-tyyppinen riffibiisi. Tässä seuraavassa kappaleessa Go laittaa jo kertosäkeitäkin kunnolla peliin. Tämä kappale on nimeltään Tired of the Night. Put your hands on me high, I'm not electric. You know what I mean, give me what I need. This is not the way that it has to be. I shot the moon when I was 13. These are the things that you don't believe. Don't cry, baby, it'll be alright. Rock and roll will give me what I need. Julie, don't cry, baby, it'll be alright. Rock and roll will give me what I need. If you wanna hide, go ahead and try. You were born to hide, I was born to end this night. Baby, I'll die. Roses are red, I don't ever give you flowers like that. Reason to leave, come on to me. Flowers don't grow in the city. These are the things that you don't believe. Julie, don't cry. Karu soundi, tyly riffi, kaunis kertosää ja tamburiini. Nuorilla miehillä on aivan selvästi tyylitajua. Go, jonka LPtä tässä kuunnellaan, debyytti-LPtä What You Doing, jolta äsken juuri kuulitte biisin Tired of the Night. Go tulee Detroitin kaupungista, ja kyllä tuossa kieltämättä sellaista selvää Detroit-jatkumoa soundillisestikin on, huolimatta siitä, että orkesteri oikeastaan vielä enemmän kuulostaa New York-laiselta monistakin syistä. Ja tämän viikkoisen uuden NME-lehden mukaan myös näyttää New York-skeneltä 70-luvun lopulta.
Eli kyllä Goon on pakko olla kansainvälisen läpimurron partaalla, jos samalla viikolla kehuu sekä Räkä Rodeo että New Musical Express. Jos näistä vivahteista, vaikutteista vielä sen verran mainitaan, että tuossa on kaiken näköistä nimilivaskaa jo käyty läpi, mutta ennen kaikkea tuon laulajan takia ei voida välttyä Gun Club ja Jeffrey Lee Pierce vertaukseltakaan. Ja ehkä kaikkein selvimmin tuo Jeffrey Lee Pierce-läisyys kuuluu tässä seuraavassa ja tämän satsin viimeisessä Go-biisissä. Biisi on nimeltään Time for the Moon. Tämäkin biisi siis löytyy viikon levyltä, joka on The Go-yhtyeen, detroitlaisen The Go-yhtyeen What You Doing, jonka julkaisi vähän aikaa sitten Amerikassa kovasti uudestaan hipster-luokkaan pyrkivä sub-pop-levyyhtiö. Ja tämän kerran viimeinen Go-biisi on siis nimeltään Time for a Moon. And you're listening to Raggerolio.
big mistake. Better take the 7 a while. Measure my excitement in miles. On the bus, widows entertaining us. Old back ladies make a buzz. The world is passing by, I don't mind 'cause I don't drive. Into the tunnel of mystical love, the people have nothing to say. But mercy, take me away. Give me a kiss. Oh, give me a kiss. Oh, I want to be there wherever you are. I hope that you're riding this bus real far. Ever since I sold that piece of junk car, everything's coming up, everything's coming up. 7. Another dream wake. Is this a bus I take to measure my excitement in miles? Time to take the 7 a while. On the bus, widows entertaining us. Old back ladies make a fuss. The world is passing by, I don't mind 'cause I don't drive. On the bus, widows entertaining us. Old back ladies make a fuss. The world is passing by, I don't mind 'cause I don't drive. 7. 7. 7. 7. 7. This one's for Tommy Cook and Roland Alfonso. This one's for Fela Kuti. Iso ripaus Madnessia ja juuri vaan Rocksteadia ja Easy Big Fella Amerikasta. Easy Big Fellan toinen LP nimeltään Tasty Bits and Spicy Flicks. Ja sieltä kuulitte biisin nimeltään 7, joka on 3, ei suinkaan 7. biisi Tasty Bits LP:llä. Easy Big Fella on siis orkesteri nimeltään, yksi ehdottomasti meikäläisen vuodenvaihteen suosikkiäänitteitä, heidän kakkoslevynsä. Ja niin kuin on kovasti sauhuttu, luvattu ja uhkailtu, nimenomaan tänään 12. päivä tammikuuta vuonna 2000 käymme läpi sitten vuoden 1999 LP-listat, eli teidän rakkaiden kuulijoiden top 10 pohjalta on koottu tämä lista. Ja sitä aletaan käymään läpi kohtsiltaan, kunhan nyt ensin mainitsen sen, ettei tämän viikon räkäradio mene pelkästään listojen lukemiseksi, niin päätin siirtää vuoden 1999 biisit top 15 lukemisen ensi viikolle. Eli lähdetään tuolta 50 liikkeelle ja mennään sitä sitten kohti kärkeä. Samaniminen levy, sitten Mommy Powderin The Heavyweight Champions ja Nomadsin Big Sound 2000. Jimmy Tenorin Organism 45. ja lisää suomalaista Teho Sekotin Freak Out, Endstand, To Whom It May Concern, Dus, Ideal Crash ja taas suomea 100 Million Martiansin Mars Bass. 40. Black Eyed Susansin La Mascara, joka on mini-LP ja vuodelta 1998, mutta Räkärodion äänestyksen perinne on se, että rajoja ei aseteta. Jos kerran noin monet ihmiset on sitä mieltä, että Black Eyed Susansin La Mascara on yksi vuoden 1999 LPstä, niin minä en asetu siihen poikkitein, varsinkin kun sattuu olemaan omiakin suosikkeja. 3.9. Suede, Head Music, Nine Inch Nails, Fragile, Mike Sport Murphy, Willowbilla 37. ja Giant Robot, Crushing You With Style 36. Ja hyvä osoitus siitä, että ei teitä noin vain aivopestä
musiikkia löytyy muualtakin kuin Räkärodeosta, siis tämä Giant Robotin sijoitus. Pavement on 35. Pavement, joka teki ehkä uransa parhaan, ainakin selkeimmän levyn ja meni sitten ja lopetti toimintansa. Toista 99 35. Pavementin Terror Twilight, jolta Spit on a Stranger, josta on muuten aika hassu videokin tehty ja ihme ja kumma mäkin sen olen jossain nähnyt. Siirrytään eteenpäin eli ylöspäin listalla. 3-4. 69 Eyes, Ways in the Dawn, Foo Fighters, There's Nothing Left to Lose, Blurring 13, 32. Hypnomenin What Was in 99 ja sitten 30. Splitsvillin Repeater, joka on sekin 98 vuoden julkaisu. Ja mutta, mitäs noista? 29. Flaming Sideburns in It's Time to Testify ja 28. korkeimmalle, mitä tänä vuonna tai viime vuonna kokoelmaa rankattiin, oli PVOD, eli Bad Vocumin PVOD-kokoelma, eräänlainen juhlakokoelmahan se oli. Mitä muuten on tekeillä Bad Vocum-leirissä? Kaiken näköisiä huuja liikkuu, mutta eiköhän sieltä kohta jotain julkisteta tietoa. 27. Red Hot Chili Peppers Californication, joka muuten soi Räkärodossakin. Jason Faulknerin Can You Still Feel 27. ja 26. 25. on sitten Gigolo Auntsin Minor Chords and Major Themes, joka puuttuu meikäläisenkin hyllystä, mutta Gigolo Auntsia äänestivät sellaiset pop-auktoriteetit, että se on niin pakko olla hyvä levy, eli otetaan hankintaan ja otetaan sitten sen jälkeen kuunteluun. 24. Jerry Twisterin At Home With ja 23. Beckin Midnight Vultures, joka sekin on meikäläiseltä kuuntelematta ja sitä kautta Räkärodiossa soittamatta. Misfits, Famous Monsters, Generators, Welcome to the End ja 20. Dead Moonin Destination X. Hirveästi teki mieli soittaa Destination Xltä Down to the Dogs, se kalman katkera ykkösbiisi, mutta päädyin sittenkin tähän duettobiisiin On Another Plane, koska se vastaa kyllä paremmin tämän yllättävänkin sävyisen Dead Moon-levyn kokonaisuutta. On another plane, I'm out of here, babe. I'm sick and tired of making the grade. If I threw you a lie, could we still be that close? Another bridge to cross, just the way life goes. On a distant cry, I'm holding my own. It's only time, it's beginning to show. I'm never the same, how does anyone know? Only have so much, it's just the way life goes. Räkärodion vuoden LP 1999 20. Dead Moonin Destination X ja eteenpäin ylöspäin listalla mennään. 19. Jupin Normaalien maihin nousu. 18. Pulses Alive Before the Iceberg. 17. Super Sukkersin Evil Powers of Rock and Roll, levy, joka olisi varmasti ollut korkeammalla listalla, jos olisi ilmestynyt muutamaakin viikkoa aikaisemmin. 16. Electric Frankensteinin How to Make a Monster ja 15. Hydromaticsin Parts Unknown. 14. Cartoon Train, Goodbye Mrs. Green Eyes. 13. Walkaboutsin Trail of Stars. 12. on Kent Orkesterin Hagnesta Hill. Ja taas kerran
aina jaksan tästä ilahtua ihan oikeasti. Olette osoittaneet, rakkaat kuuntelijat, tervettä järkeä. Kenttiä ei ole Räkäroodiossa soitettu siitä huolimatta noin korkealla. Ja Räkäroodion vuoden levyt 99 listalla 12 Kentin Hagnesta Hill ja Revolt, ihan tarkkaan ottaen Revolt 3 oli tuo biisi nimeltään. 11 samaisella listalla Hellacoptersin Grand Rock. Levy, joka on nyt jo pikkuhiljaa saamassa sitä ehkä jo välillä vähän haljaantunuttakin mainettaan takaisin. Ainakin jos tuota Räkäroodion mailing-listan keskustelua seuraa, niin siellä on ruvettu pikkuhiljaa jo Hellacoptersin mainetta puhdistamaan tämän Grand Rock. Menisin sanoa fiaskon jälkeen, mutta eihän se missään tapauksessa fiasko ollut. 10. samaisella listalla Wilcon Summer Teeth. Ja tämä Wilcon Summer Teeth on oiva esimerkki tästä pistelielleen lainalaisuudesta, joka tällä kertaa esiintäytyi sellaisessa nutussa, jotta ensin äänestettiin rockilevyjä ja sitten poppilevyjä. Eli ensimmäisiä ääniä, kun tein itselleni semmoisia väliaikataulukkoja, rockilevyt olivat korkealla ja poppilevyt nousivat mitä pitemmälle näissä väliaikataulukoissa mentiin. Ja ihan piruksissani voisin mainita, että kun näitä omia väliaikapisteitä tein, niin niissä 2 ensimmäisessä korjataan Vilko ei sijoittunut edes 100 parhaan joukkoon. 3. oli 76, 4. noussut 29. Sitten 5. 12 ja loppujen lopuksi 10. Ja tähän top 10 kun päästään, niin näitä ääninäytteitä tulee aika vähän, johtuen esimerkiksi siitä, että suurinta osa näistä levyistä soitettiin siinä vuoden viimeisessä Räkäroodiossa, jossa käytiin läpi näitä vuoden huippuhetkiä. Matthew Sweet in Reverse-levyllään 9. 8. Flaming Lipsin Soft Bulletin ja Räkäroodion vuoden LP-listalla hienosti 8. Flaming Lipsin upea Soft Bulletin. Ehkä hieman yllättäen tämänkin opin Räkäroodion mailing-listalta Soft Bulletinin aikoihin Euroopassakin paljon keikkaillut Flaming Lips on todettu myös erinomaiseksi live-bändiksi, mikä on oikeastaan hauska yllätys. Nimittäin periaatteessa voisi ajatella, että tuon tyyppistä särkynyttä poppia voisi olla aika vaikea soittaa keikalla, mutta ilmeisesti sitten ei ollut. Ja listalla eteenpäin. 7. Tal Bachmanin artistin omalla nimellä kulkeva debyyttilevy. 6. todellinen loppuvuoden jyräysbändi Make Up, Save Yourself, siis jyräys pikemminkin tällä vaikutukseltaan kuin musiikiltaan. Eli Make Upin Save Yourself 6. 5. Timo Rautiainen ja Trio Niskalaukauksen Lopun ajan merkit. 4. Fu Manchun King of the Road. 3. Fountains of Waynein Utopia Parkway. Ja 2. Tom Waitsin Mule Variations. Ja 1. levy, jonka ykköstyminen tuotti meikäläiselle aikamoisen moraalisen dilemman. Katsokaapas näet sen, rakkaat kuulijat. Vuoden LP:n Räkäroodiossa 99 on vaasalaisen The Sugarrush-orkesterin Black is Wake. Se ongelma muodostuu siitä, että allekirjoittaneella on tiettyjä levyyhtiökytköksiä tuohon nimenomaiseen julkaisuun, mistä muuten johtuu sekin, että Sugarrushia sen enempää kuin esimerkiksi Cartoon Treetä ei ole kuultu biisiä Räkäroodiossa, ainakaan meikäläisen juontamissa Räkäroodioissa. Eli siitä huolimatta Sugarrush Black is Wikeineen 1. Harkitsin jossain vaiheessa jopa, että pitäisikö noita Black is Wikin pisteitä ruveta vähentämään, mutta tuo Sugarrushin ja Black is Wikin voitto oli niin selvä, että se ei oikeastaan jättänyt paljon jossittelulle varaa. Kun nämä 2. ja 3. ja 4. Tom Waits, Fountains of Wayne ja Fu Manchu olivat kaikki 3 pisteen sisässä, niin 2. ja 1. ero olikin jo 30 pistettä. Mitäs tätä selittelemään? Tehän tämän listan laaditte. Eli Räkäroodion vuoden 1999 levy on The Sugarrushin Black is Wake. Ja kun käydäänpäs vielä tuo Räkäroodion vuoden levyt-lista top 10 osaltaan läpi, muistuttaen tässä samalla, että vuoden biisit siis käydään sitten vasta ensi viikolla se top 50 läpi.
10. oli Wilcon Summerteeth, 9. Matthew Sweetin In Reverse, 8. Flaming Lipsin Soft Bulletin, 7. Tal Bachmanin itsensä niminen levy, 6. Make Upin Save Yourself, 5. Rautiaisen Tinken ja Trion niskalaukauksen Lopuna ja merkit, 4. Fu Manchun King of the Road, 3. Fountains of Waynein Utopia Parkway, 2. Tom Waitsin hieno comeback-levy Mule Variations ja 1. Sugar Russin Black's Week. Jos tämän Top 50-listan pikalukuversion omaksuminen tuottaa vaikeuksia, niin siitä saa oman printtikappaleen pyytämällä ja lähettämällä, jos haluaa sen nimenomaan postitse, postimerkin, oman nimen ja osoitteen, niin toimitetaan se printtinä. Sen saa myös sähköpostitse pyytämällä. Ja jos te olette tällä pahamaineisella Räkärodeo mailinglistilla, niin sehän pamahtaa siinä tapauksessa automaattisesti suoraan sähköpostilaatikkoonne luultavasti jossain vaiheessa ensi aamulla. Ja jos te ette ole, siis huomenna aamulla, jos te ette ole Räkärodeo mailinglistilla ja haluatte sinne, lähettäkääpä sähköpostia seuraavaan osoitteeseen. 5 rodeo. Ja 5 on numero 1 rodeo. Subscribe at onelist.com. Siis 5 rodeo subscribe at onelist.com. Sinne maili, niin sieltä tulee sitten ohjeita, mitä tehdään, ja tästä kohti uusia seikkailuita. Narmaloista Pasi pakotti käytännössä katsoen kättä vääntämällä soittamaan dubbia Räkärodeossa. Ja tuossa haaste sitten tuli vuonna 1976 jo julkaistiin tuo One Step Dub Upsettersin nimissä. Ja siirrymme tuolta 70-luvulta nykyaikaan ja käymme käsiksi kansan ääneen. Eli luomme lisää listoja. Tällä kertaa Top 10 viime viikon 32 biisistä te kansanäänestitte 10 parhaaksi. Seuraavat musiikkiesitykset. 10. belgialainen Paranoiacs I Want It Now -biisillä. 9. kanadalainen McRackins She Don't Wanna Know. 8. yhdysvaltalainen $2 Guitar Green Room -biisillään. 7. englantilainen Edgar Broughton Band Evil. 6. australialainen Beasts of a Bourbon Cool Fire. 5. suomalainen Homespun Hai Alai. Ja sehän on, näin on valistettu, maailman vanhin pallolaji tämä Hai Alai, joka Jillä siis kirjoitetaan. 4. nyt menee nämä maasysteemit sekaisin. Easy Big Fellan Getting the Mail ja 3. Big Starin In the Street, That 70s Shown tunnari, alkuperäisversio siitä. 2. oli edellisen kerran voittaja Dead Boysin Sonic Reducer, eikä se kauaksi jäänyt voitto tällä kertaakaan, mutta 2 biisillä ohi Dead Boysin meni oikeastaan semmoinen 90-luvun vastikkeensa Super Suckers ja Super Suckersin biisi Santa Rita High. Abomination, better get fast in a real
Kansanäänen voittaja oli siis Super Suckersin Santa Rita High. Kansanäänen voittajia ovat myös Ari Salo ja Aki Lehtola, joille molemmille lähtee Homespunin erinomainen Sails in the Skies mini-CD. Ja Top 10 ulkopuolelle jäi nipin napin Men of Pawn, Pink Fairies ja Wondermints pyöreille nollille. Ei siis puoltoääniä, Acrimony ja Syd Barrett Parka.